Se on Henriikka, koska se on Peltoniemen Henriikka mies, joka on kansanperinne. Sinä et oo maalta. Ihanko totta? Kyllä. Mistä arvasit? Sen näkee. Vai näkee? Joo. Niin kuin mistä? Kaikesta. No katohan, naastahan käy kiinni, kun hunaja just semmosen miehen kanssa saa tanssia paremmin kuin muut. Luo vanhan kiviaidan ja ruusupensaat jo kätki sen. Vaan satumaassa silloin. No se Tenho, se on sitten kaikenlainen mies. Mies on kuin pierun kuori ja puhuat kuin Amerikan omistajalla. Minusta se on ihan miellyttävä oloinen kaveri. Kyllä, kaikkea muuta. Hyvä koira. Se on niinku pystyyn paskannettu lapamato. Niin, mutta ihminenhän muuttuu ja... Minkä takia teidän kaikkien pitää aina olla minua oikomassa, että tietten on tuolta ja tietten on tätä, mutta elää vahingossakaan on noin tai näin? Minkä takia ihminen ei saa olla vapaa niinku taivaan lintu? Illoin me kohtasimme illoin, vaan satu kerran päättyi ja tuskan tunsin niin yllättäen. Nautitaan ulkoisesti sijoille. Eikä haittais mies vähän viinalle haiskattaa. Parempi viinalle kuin sianpaskalle, vai mitä teillä on? Arvoisat sanankuulijat, ollessani tulossa tänne seurapaikalle, näin tien ohessa sateen hakkaaman lehmän paska. Lehmän paska oli siellä. Ajattelin, että missä minä olenkaan aikaisemmin nähnyt tämän saman lenseä ilmeen. Tässä. Tässä se on. Oi herra! Anna tänne Lavosen Heskalle uusi naama, kun tällä entisellä ei ole käyttöä muualla kuin pornokuvissa persereikänä. Niin, persereikänä. Perkele! Niinpä niin. Aha. Mä koitan vihjata sulle, että on nyt ohi. Slut på slövande. Kioski on nyt kiinni. No eikö mitenkään. Ei vaikka miten puristais. Adios, stupido. Jo heräsin, ken tuulen luottaa. Turha tyyntä on vuottaa, unihiekasta kauniita kuvia. Tervetuloa Siilinjärven kesäteatteriin kesällä 2013.